Terve. Mä oon joulupukki. Salainen agentti pyysi kun tuunaa jotain joulukalenterityyppistä ratkaisua. Ja hommahan toimii sillain, että sä lähetät mulle sähköpostia osoitteeseen agentti@salainenagentti.fi. Katsotaan sitten, mitä pukki pystyy duunaamaan. Mut meillä ei vielä ole tullut mitään, joten eka luukku avataan näin. Meillä on aika paljon. Mut anyway, pistäkää sähköpostia tulee, niin katsotaan mitä pukki duunaa.